Tchau, Juve! Juve! Vaikka ennakkoa saatettiinkin ounastella välikohtauksen syntyä jalkapallon mestariseurojen Euroopan Cupin finaalissa keskiviikkoiltana täällä Brysselissä Heyselin stadionilla, niin tämänlaatuiseen tragediaan ei sentään uskottu. Syttyi suoranainen sota. Sillä englantilaiset hyökkäsivät katsomon osaan sisääntuloaukon kohdalta alaspäin. Näin huligaaneja pakoon sännänneet katsojat joutuivat pelikentän suojaverkkoaidan ja rynnistävän roskajoukon puristukseen. Massa painui vasten aitaa, kunnes aita romahti ja osa pakoon yrittäneistä jäi massan jalkoihin. Satoja ihmisiä jäi virumaan tapahtumapaikalle, osa kuolleena, osa loukkaantuneena.